kohta lisää. Kiitoksia. Välkommen till Circle. Ja ilmoittaudu mukaan 6. maaliskuuta mennessä osoitteessa radiodei.fi/aamiainen. Radio Day. Alla paksun kinoksen, kuu on hiljaa. Joo, kuulen. Ja kiva, että järjestetään etävastaanotto. Kun pitää hakea veljenpojat mökiltä. Joo, ei mitään, hyvinhän tää menee näinkin. Onko sä nyt yksin autossa? No tavallaan. Miten niin tavallaan? No, ei tässä autossa muita ihmisiä. Mutta kun katson taustapelistä, niin takapenkillä meni toi peukalo. Raimo, se on hyvä signaali, se on merkki ajorauhasta. Kun te tuutte sieltä mökiltä, niin kotimatkalla pysähdyt ABC:lle. Siellä on kaikki lastenateriat ja lasten noutopöytä puoleen hintaan. Onks ymmärretty? Ymmärretty. Lastenateriat puoleen hintaan. ABC. Peukkuenergiaa. Tästä maasta on syntynyt herkullinen tuoteperhe, josta löytyy yli 400 tuotetta. Jokaiseen ruokahetkeen. Ainutlaatuisen näistä tuotteista tekee se, että ne ovat kolminkertaisesti kotimaista. Tuotteet valmistetaan Suomessa, raaka-aineet ovat kotimaisia ja tuotteet myydään suomalaisten omistamassa kaupassa. Täysin kotimaiset tuotteet löydät S-ryhmän ruokakaupoista. Kotimaista. Tästä maasta. Olassa! Moi, mitäpä tässä? Ota pullaa! Ei pysty. Ota kakku! Ei jaksa. Oot sä vaihtanut liittymää? Mä oon ihan bonuksissa. Kohta sinäkin olet ihan bonuksissa. Vaihda liittymäsi Moihin. Nyt kaikista Moin liittymistä saa bonusta. Moi.fi/bonus. 3/4 työnantajasta saa TYEL-vakuutuksen edullisimmin Varmasta. Ota selvää, kuuluuko yrityksesi tähän joukkoon ja tule asiakkaaksemme osoitteessa varma.fi.
Sitoutuu, ei sitoudu, sitoutuu, ei sitoudu. Älä pohdi enää. Ota Vären vaihtoturva ja saat vapauden vaihtaa määräaikaisen sähkösopimuksesi halvempaan. Nyt myös yrityksille. Vare.fi/vaihtoturva. Raikkaat pakkasaamut, kuurankukat tuulilasissa, renkaiden alla hypnoottisesti rapiseva asfaltti ja tuulen tuiskeessa pöllyävät lumikiteet. Oletko valmis talven teille? Hoida Skodasi talvikuntoon. Nopein reitti Skoda-huoltoon löytyy osoitteesta varahuolto.skoda.fi. Skoda. Haluatko itsenäisiin ja vastuullisiin töihin metsään? Metsäalan toisen asteen oppilaitoksesta valmistut metsäkoneen tai puutavara-auton kuljettajaksi, metsäkoneasentajaksi tai uuden ajan metsuriksi. Voit työllistyä näistä metsällisistä ammateista puun korjuun ja kuljetuksen tai metsän ja ympäristönhoidon tehtäviin. Koulutuksen jälkeen töitä löytyy kautta maan eri työnantajien palveluksessa. Tutustu metsäalan opiskelu- ja uramahdollisuuksiin osoitteessa metsäpuhuu.fi ja hae opiskelemaan. Terveisin metsäalan koulutusta tarjoavat oppilaitokset ja Metsämiesten säätiö. Tapahtuipa kerran, että pessimisti, optimisti ja saletisti grillasivat. Ja niinhän siinä kävi, että saletisti onnistui. Saletisti onnistuu. Iskelmä. MTV Uutiset. Tähän kohtaan uutiset. Toimittajana Mikael Mikkonen. Hyvää päivää. RKP:n puheenjohtaja, opetusministeri Anna-Maja Henriksson ei pyri enää jatkokaudelle puolueen puheenjohtajana, vaan jättää tehtävän kesäkuun puoluekokouksessa. Henriksson on jo aiemmin ilmoittanut asettumansa ehdolle europarlamenttivaaleissa. Hän katsoi aiemmin, että uusi puheenjohtaja voitaisiin valita ylimääräisessä puoluekokouksessa syksyllä. Vanhojen osakeasuntojen hinnat laskivat tammikuussa koko maassa 5,6% edellisestä vuodesta ja 2,9% joulukuusta. Lasku edellisvuodesta oli suurinta Tampereella, missä hinnoista suli 10,5%. Vantaalla hinnat tulivat alas 9,6% ja Helsingissä 7%. Suurissa kaupungeissa laskua kertyi keskimäärin 6,7% ja suurten kaupunkien ulkopuolella hinnat laskivat 3,6%. Kauppamäärät laskivat ennakoidusti. Kiinteistövälittäjien kautta tehtiin tammikuussa 6% vähemmän kauppoja kuin vuotta aiemmin. Presidentti Sauli Niinistö osallistuu Pariisissa alkaneeseen kokoukseen, jonka tarkoituksena on vahvistaa länsimaiden tukea Ukrainalle. Paikalla on edustajia monesta Euroopan maasta ja mukana ovat myös Yhdysvallat ja Kanada. Niinistön mukaan Ukrainan tukemiseksi on löydettävä uusia keinoja. Ihan selvä linja oli se, että nyt tehostetaan toimia ja ne koskevat tietenkin aseapua, erityisesti ammusten ja ilmatorjunnan kohdalla. Se oli oikeastaan hyvin selkeä sanoma kaikilla, että nyt tehdään ja tavallaan palataan siihen tunnelmaan, joka oli 22 alkuvuodesta, jolloin päätettiin hyvin nopeasti ja hyvin reippaasti lähteä liikkeelle, hakea sitä samaa tunnelmaa. Yhdysvalloissa syyttäjä hakee entiselle presidentille Donald Trumpille vaikenemismääräystä rikosoikeudenkäynnissä, jonka on määrä alkaa maaliskuussa. Syytteen mukaan Trump on yrittänyt peitellä silloiselle asianajajalleen tehtyjä rahasiirtoja, joiden avulla tämän olisi ollut mahdollista maksaa niin sanottuja hyssyttelyrahoja Stephanie Cliffordille. Clifford tunnetaan myös aikuisviihdenäyttelijänä. Syyttäjän mukaan Trumpilla on takanaan pitkä lista tapauksia, joissa hän on muun muassa halveksinut vastapuolta. Lisää uutisia osoitteessa mtvuutiset.fi. Iskelmän sää. Idän sateet väistyvät vähitellen itään ja sää on tänään enimmäkseen pilvipoutaista. Lännen ja lounaan välinen tuuli heikkoa, länsirannikolla puhaltelee kohtalainen etelätuuli. Lämpötilat vaihtelevat etelän muutamasta plusasteesta pohjoisen reiluun 5 pakkasasteeseen. Huomenna keskiviikkona Pohjois-Lapissa navakkaa tuulta, muuten tuuli kohtalaista. Päivä on pilvinen ja aamulla saadaan jäätävästi tihkua monin paikoin. Lumisade yleistyy päivän kuluessa Pohjois-Suomen länsiosassa ja länsirannikolle työntyy illaksi heikkoja vesi- ja lumisateita. Huomenna
päivälämpötilat pysyttelevät suunnilleen tämän päivän lukemissa. Torstaina Suomeen virtaa jo lauhaa ilmaa. Eilan aikana tuuli alkaa voimistua lännessä ja pohjoisessa. Päivä on pilvinen ja poutainen. Lämpötilat vaihtelevat etelän noin +4 asteesta pohjoisen 5 pakkasasteeseen. Bengaalit tiistai tuplasoitto. Kaksinkertaisesti hyvää yhdeltä huippuartistilta. Osallistu Iskelmän Instagramissa. Tai voit laittaa myös WhatsApp-viestiä 0440366800. Mikä biisi menee soittoon Kuumaa yhtyeeltä? Kuumaa vuoden yhtye Iskelmägaalassa ja ensi kesänä bändi debytoi myös kesän parhaassa tapahtumassa. Tervetuloa Himokselle Kuumaa! Mut hei, tänään tuplasoittoja pitkin päivää, mutta kello 18 käynnistellään sitten myös täydellistä kymppilistaa. Ja tänään kymppilistaa pääsee laatimaan Mikael. Mikael tässä moi. Tänään Iskelmässä soi mun täydellinen kymppi. Ja lupaan, että tätä seuraavaa bändiä ainakin tänään täydellisellä kymppilistalla kuullaan. Käy Iskelmän netissä ja laita kymppilistaa mulle. 8:30 ota minut nyt. Halo Helsinki ja Lady Domina. Se on 27. helmikuuta ja tänään Antti Tuisku viettää 40-vuotis syntymäpäiväjuhliaan. Suuret onnittelut meidän Suomen suurelle pop-tähdelle. Ja Antti Tuisku on julkaissut myöskin kirjan, joka on ilmestynyt siis tänään. Onnittelut Antti. Olet huikea tyyppi. Toivottavasti palaat vielä joskus lavoille. Otetaan meidän viihdetoimittaja Iida-Leena Huurtala studioon. Hän tulee kertomaan vähän, että missä viihderintamalla tänä päivänä oikein mennään. Ja kuunnellaan Suvi Teräsniskaa Seuraavassa elämässä. Seuraavaksi ja Olavi Uusivirtaa Me ei kuolla koskaan. Ja sitten Lisbetti studioon. Suomen parhaat biisit. Radio Suomi. Tuntia 8 päivää, kun suhteemme lopetit. Miltä Hän siis toimii täysin sallitusti. Kristiina Vainio Kilpailu- ja kuluttajavirastosta kuitenkin sanoo, että viime kädessä viherkasvikauppaa velvoittaa kuluttajansuojalaki. Mutta semmoinen yleinen nyrkkisääntö on, että jos siihen kasviin tai muuhun liittyy tämmöinen terveyden tai turvallisuuden kannalta tarpeellinen tieto, niin kyllä se siitä pitäisi sitten löytyä. Lisää Ylen kauppakierroksen löydöksistä voi lukea verkosta osoitteesta yle.fi. Kansantaiteilija Jaakko Teppo on kuollut. Teppo oli kuollessaan 71-vuotias. Jaakko Teppo opiskeli koneinsinööriksi, mutta vaihtoi viihteen puolelle voitettuaan kuplettilaulun SM-kilpailun vuonna 1978. Lempinimellä Ruikonperän multakurkku esiintynyt Teppo kertoi monissa lauluissaan maaseudun elämänmenosta. Navettaa minä panen nytkin, rikki lypsyy koneen kytkin. Ja on silleen, että ei toi voi pitää paikkansa, että ei kukaan ole noin dam-dam. Niin sitten menen itse ja lähetän siis tämmöisen biletysselfien. Siis oh my, miten näin voi tapahtua?
Sitten mä mietin, että mikä tällaisessa tilanteessa olisi niinku paras tapa toimia. Tässä on erilaisia skenaarioita, mitä voi tehdä. Sä voit joko olla silleen ignorata koko kuvan ja lähettää sitten tämän oikean kuvan perään ja olla silleen, tässä on viemäri, niin tulkaa korjaamaan se. Tai sitten mä mietin, että olisiko mun pitänyt olla silleen, että he, tässä 2 viemärirottaa, haha. Vai niinku mitä mun olisi pitänyt tehdä? Mä sit lopulta kuitenkin päädyin tähän viralliseen anteeksi, väärä kuva. En tiedä miksi näin toimin. Meidän WhatsAppiin tulee viesti, että voihan sikke. Itse aina juuri tuommoisten takia tarkistan 3 kertaa ennen kuin lähetän. Also hyvää päivää. Ei muuta kuin hyvää päivää sinulle Teemu ja kiitos vinkistä. Kyllähän nämä siis asiat pitäisi tarkastaa ehdottomasti. Että otan täyden vastuun tästä. Mä luulen, että tää huoltotyyppi sai siis ainakin hyvät naurut. Ja se oli hyvä kuva, et en mä sitä, että onneksi se oli kuitenkin tällainen niinku biletyskuva. En tiedä. Sitten tulee viestiä Samilta, että olisi sinne voinut lähteä pahempikin viemärikuva itsestä kuin humalatilassa oleva. Mä en ollut siis humalassa siinä, se oli vain biletyskuva. Parempi sekin kuin joku muu. No ei kun nyt tuli niin tuhma viesti, tollaista mä en voi lukea ääneen. Mutta tällaista kävi. Ainakin mä voin viihdyttää teitä ja kertoa näitä mun tarinoita täällä sitten, koska niitä on aika paljonkin. Ihan kohta kuunnellaan Post Maloneilta Chemical sitä. Väärin määräävää markkina-asemaansa. Pelaajayhdistys esittää 10-sivuisessa kirjeessään 4 vaatimusta. 1 on suljetun SM-liigan lopettaminen välittömästi. He vaativat myös pelaajayhdistyksen mukaanottamista huippukiekon neuvottelukuntaan tasavertaiseksi päätöksentekijäksi. Lisäksi pelaajayhdistys haluaa nähtäväkseen Jääkiekkoliiton ja liigan yhteistyösopimukset. Viimeisenä yhdistys vaatii, että Jääkiekkoliitto, liiga ja liigaseurat korvaavat pelaajayhdistykselle asian selvittämisessä aiheutuneet asianajokulut. Pelaajayhdistys aikoo ryhtyä oikeustoimiin, mikäli sen vaatimuksiin ei suostuta 8. maaliskuuta kello 16 mennessä. Aiheesta lisää voit lukea Yle Urheilun verkkosivuilta. Suomen naisten jalkapallomaajoukkue kohtaa tänään Espanjassa Pinatar Cup-harjoitusturnauksen loppuottelussa Skotlannin. Ottelu ja koko turnaus on kenraaliharjoitus huhtikuussa alkaviin EM-karsintoihin. Suomi kaatoi turnauksen välierissä Slovenian Jutta Rantalan maalilla 1-0, mutta päävalmentaja Marko Saloranta ei ollut täysin tyytyväinen itseensä eikä joukkueeseensa. Saloranta toivoo, että Suomi päättää nyt tärkeän valmistautumisviikkonsa vahvasti. Kiva päättää turnaus siihen, että päästään sinne lähemmäs oma taso, koska edellinen ottelu on kaikki meitä kaivelevaksi. Voitto siitä kaivettiin ja se on hyvä, että on tehokkaita, koska me ollaan vuoden mittaan aika paljon tai sen kanssa kamppailtu, että miten tehokkaita me ollaan keskimäärin yhdessä paikassa, niin se oli hyvä, mutta sitten pelissä oli totta kai paljon tekemistä. Nyt olisi toive päättää tämä viikko ja viimeinen ottelu ennen karsintaa, niin nostaa meidän taso, vaikka vastaan on tosi kova joukkue. Vähän niin kuin sama homma, että me sieltä tullaan tiettyjä juttuja kokeilemaan, koska toista viimeinen matsi ennen karsintaa ja sitten 2 täysmittaista harjoitusta ehditään vetää silloin ennen eka karsintapeli, niin me kokeillaan tuossa myös ottelussa. Elmarien ottelua Skotlantia vastaan pääset seuraamaan suorana Yle Areenassa kello 15.05 alkaen. Ja kerrotaan vielä, että Suomen kumparilasku maajoukkue maaliskuun alun Kazakstanin maailmankapiin on nimetty. Joukkueessa laskevat Rasmus Karjalainen, Severi Vierelä ja Olli Penttala. Tästä sitten päivän muihin aiheisiin. Urheiluradiossa oli Pertti Leppäläinen. Radio Suomen päivä. Ja Radio Suomen päivässä Päivikki Koskinen ja Justus Lait. Oikein hyvää päivää ja jo iltapäivän puolelle ollaan käännytty tässä. Yhteen asti ollaan Radio Suomen päivässä vielä iloisesti äänessä ja muistutetaan tässä välissä, että sitten kun tänään tossakin uutisissa Jaakko Teppoa muisteltiin, niin sitä myös Radio Suomen kanavalla illalla, oliko Luonto Suomen jälkeen on sitten Jaakko Tepon muisteluilta.
Kyllä vain. Ja ilmeisesti myös voisin kuvitella, että tuossa paikkaa Auringossakin lähetyksessä saatetaan muistaa jollakin tavalla. Vähintäänkin. Eilen kerrottiin Radio Suomen päivälähetyksessä, että jos ilmatilassa liikkuu yllättävän paljon mikä naurattaa? Mä en oikein tiedä, mistä sä alat puhumaan, alkoi naurattaa mitä kaikkea. Siinä ilmatilassa voi leijailla. Siellä voi leijailla kaiken näköistä, mutta nyt ei puhu mistään ufoista, vaan ihan tuollaista lentokoneista, helikoptereista ja sen sellaisista, koska ilmavoimien toimintaharjoitus käynnistyi eilen, mutta tänään käynnistyi sitten rannikkolaivaston vuosittainen talvitoimintaharjoitus Lumiukko 24. Näillä on musta ihania nimiä näillä. Syksyllä on Ruska, hävittäjät lentelee. Tämä Lumiukko on mainio. Kyllä. Tässä harjoituksessa on mukana muutamia kansainvälisiä kumppaneita Viron, Saksan ja Latvian merivoimista suomalaisilla aluksilla, mutta jos nyt herran sitten ilmassa pörräilee puolustusvoimien laitteistoa, niin myös Suomenlahdella ja Saaristomerellä on tällaista liikehdintää havaittavissa. Studioon totta kai. Sitten tulee kivoja viestejä WhatsAppiin ja sitten mulla on kato tää kaffeblörö vielä tässä. Kaikki on oikein hyvin. Voi toivoa. Niin mä paljastin äsken tossa, että mulla kävi tänään semmonen fiba, että mun piti lähettää tämmöiselle viralliselle taholle kuva mun viemäristä. Joo. Huoltotarkoituksessa, mutta siis mä lähetin vahingossa mun ja mun kaverin tällaisen bileselfien. Ja sit mä kysyin vinkkejä, että olisiko mitään, että miten mä voisin vastaisuuden varalle, jos käy tämmönen moka, ja miten mä voisin toimia, niin Jaana laittaa meidän WhatsAppiin, että voisitte. Vastaisuuden varalle joissain sähköpostiohjelmissa voi säätää sitä viestin peruuttamisen mahdollisuuden aikaa asetuksista pidemmäksi, niin että ehtii ihan oikeasti reagoida. Asiakaspalvelutyössä joskus mokailijalta kollegalta aikanaan opittu erinomainen vinkki. Mä aion ottaa tämän käyttöön, koska siis se oli noloa. Siis todella hyvä vinkki. Musta tuntuu, että mä kuulin hetki sitten just tosta, että joissain sähköpostiohjelmissa pystyy tekemään tai pystyy ottamaan viestin takaisin. Ehkä muutkin sitten on mukaan. Onko sun käynytkin mitään on mulla, mutta en mä nyt muista mitään erikoista. Mä oon varmaan työntänyt ne niin johonkin mielen sopukoihin, jotka tulee sitten ehkä jossain 6 vuoden psykoterapiaprosessin loppuvaiheessa ulos sieltä. Meillähän alkaa siis tuolta pikaa luetuilta just nyt osio, niin minkälaista hommaa? Palataan ainakin eiliseen aiheeseen, joka liittyy Kuopioon ja myös Kuopion olemassaolon sääkartoilla, koska uskottajalle niin tämä aihe on saanut jälleen kerran uuden käänteen. Miten voi olla? Miksi kahtelet kaltoin elämäni mun, vaikka kaikkeni annoin edessäsi sun? Tulee ruskaa ja kipu kiihottaa. Pohjois-Atlantin oskillaation eli naon positiivisesta vaiheesta. Ja silloin meille tulee paljon matalapaineita ja Suomessa vallitsee lämmin sateinen talvisää. Mutta sitten kun tämä nao kääntyy negatiiviseen vaiheeseensa, eli meillä on pieni pohjois-eteläsuuntainen ilmanpaineero siellä Pohjois-Atlantilla, niin se sitten heikentää sitä Pohjois-Atlantin vaikutusta meidän talvisäähän ja niin kuin avaa enemmän tilaa.